Valmistautuneen napluista Nemo. Mikä siinä tulikin? Kepulis meno olemaan, kun tuli täältä siinä tosta. Ja se ensimmäinen, se meni niin kakkoon päälle. Itse teki jotenkin työsin. Sitten ei jumalauta siellä. Mä menin sen katsomaan tänne näin. Ei kun se kakkoon. Katsottiin hylkyydessä. Ei voi olla totuutta. Sitten se vai alkoi jotenkin painaa. Niin. Miten hermostuu ja koira hermostuu, niin ei sitä tule mitään. Tässä on enemmän tämmöistä niinku juomista. Joo. Ei ole niin paljon Kyllä. Meillä on luvassa. Riittää. Juuri